putosi varikkopysähdyksellään 9. Ja 10. tällä hetkellä painelee Christian Klien, eli ihan mukavasti siellä myöskin tuonne Jaguar-kuskeista, mutta käsittääkseni hän ei ole myöskään käynyt tuolla varikon puolella, kun tässä sitten nähdään nimenomaan kyseisen herrasmiehen. Ja tämä onkin tietysti Takuma Saton bar-auto, jonka hän ajaa siinä Christian Klienia takaa. Klieni ajaa hyvää suoritusta kyllä vielä toistaiseksi, että hyvä vauhti on ollut koko ajan päällä ja pieniä virheitä tullut viikonlopun aikana, mutta tosi vähän kuitenkin loppujen lopuksi, että välillä on näyttänyt siltä, kun vauhti on lisääntynyt, niin miehellä on vähän ollut semmoista ohjelmaa ohjaamassa, mutta hyvin on ainakin vielä pysynyt miehellä hommat käsissä tällä hetkellä, että 8 ensimmäistä saa pisteitä, niin sen ulkopuolella ajaminen ton tason autolla niin on aika heikko, että yllättävää joo, että tietenkin eihän noin ollut noin talvitestit todellakaan mitään mairittelevia, varsinkaan tässä loppuvaiheessa ennen kauden alkua, että vauhtia on puuttunut aika paljon ja luotettavuusongelmiakin on ollut, että nyt niitä on kumpiakin ollut tässäkin kisassa, että kyllä siellä joudutaan paljon tekemään töitä, että pystytään olemaan kilpailukykyisiä ja luotettavia. Yllättävän tasaväkystä tällä hetkellä meininki Ferrarin takana, eli kaikki nämä kärkiautot, tai oikeastaan Ferrarin takana olevat autot, niin Alonsoa lukuun ottamatta, niin Pattoni, Ralf Schumacher, Trulli, Montoya ajaa ihan samanlaisia kierrosaikoja suurin piirtein. Ja siinä on semmoista kivan näköistä touhua, että siellä todellakin käydään taistelua ja taistellaan näistä sijoista. Siellä ilmeisesti Felipe Massa on käynyt myöskin vähän nurmikon puolella. Massa pyörätti tuossa aikaisemmin ihan nopean pyörähdyksen, mutta ei käynyt nurmikon puolella. Pääsi jatkamaan saman tien. Tässä nähdään sitten Juan Pablo Montoyan tarjoamaa kyytiä. Kamera siinä tuo Williamsin mursunnoka vieressä. Ja tässä nähdään vähän kamerakuvaa Coulthardin autosta ja miltä se meno näyttää. Niin, ei se tästä auton sisältä katsottuna niin tahmeelta näytä, mitä tuo tilastotaulu antaa ymmärtää. Kyllähän tuossakin vauhtia riittää ihan mukavasti. Riittää ihan hyvin, mutta tietenkin, että edelleenkin tällä hetkellä Coulthard on siellä 8. Trullista ainoastaan 2,2 sekuntia takana, että kyllä Coulthardin vauhti pikkuhiljaa rupeaa tuosta noin niin löytyy ja yllättävän paljon Trulli on nyt tipahtanut tossa. Joo, Trulli ajoi siinä aikaisemmin. Täytyy vaan muistaa tietenkin, että Coulthard on edelleen ainoastaan kerran käynyt varikolla. No fiilikset on ilmeisesti aika lailla matalat tällä hetkellä. No aika masentavaa, ettei meidän nyt pitäisi olla 10 sakissa ja 10 paikasta kilpaa eikä mennä mihinkään. Että onko odotettavissa jotakin parannuksia 2 viikon kuluttua Malesiassa tai ootko sä tietoinen niistä? No ei kai tästä voi parempaan suuntaan mennä, ettei tästä nyt ole hirveästi ainakaan mielialaa kohdannut tämmöiset systeemit. Että kyllä meidän pitäisi olla siellä ihan kärjen joukossa taistella niistä sijoista aika tuolla keskellä ja muiden Jordaneiden kanssa kilpaa. Okei, ei voikin toivoa parempaa. Niinpä. Joka tapauksessa taistelussa palkintopallin sijoista tänään ja paljon riippuu nyt sitten kuinka tämä pysähdys onnistuu. 8,3 sekuntia Timppa, ei mitään ongelmia myöskään Renault. Ei mitään ongelmia Renaultilla, se oli ihan perusvarmaa työtä koko tiimiltä ja näin Alonso tosiaan taistelemassa heti alkajaisiksi palkintopallin paikasta ja ei se turhaa puhetta ollut, että Renault on kova haastaja näille 3. Tai kehittää ja tehdä semmoista osat, mitkä ei mene rikki, mutta kulkupuolelle niin sinne joudutaan kyllä aika paljon tekemään töitä. Pitää paikkansa. Toivotaan nyt kuitenkin, että David Coulthard saa tuon McLarenin maaliin ja pelastaa sen vielä, mitä tältä viikonlopulta McLarenille pelastettavissa on. Hän on tuossa viimeisessä pisteessä kiinni siellä 8 tällä hetkellä. Jäi nyt jo siis yli kierroksen reilusti tuosta kärjestä, kuten hänen edellä ajavat. Nyt on ihan säästöä koko ajan ja varmistetaan vaan tuo maaliin tulo. 5 kierrosta jäljellä. Tässä hypätään sitten juuri Fernando Alonson kyytiin ja siinähän Alonsolla ihan mukava väli ajella toisaalta, kun edellä ajava on noin 24 sekunnin kaula ja Ralf Schumacher perässä tulee 24 sekunnin päässä niin ikään, eli mitään sellaista suurta trafiikkia siinä ei ainakaan ole ja Alonso varmasti myöskin haluaa varmistaa tuon palkintokorokepaikan ja ajaa autonsa vaan rauhallisesti maaliin saakka, niin kuin muutenkin nuo pistemiehet tuolla kärjessä. Ja aika vakuuttavaa on tietysti se, että kun tästä onko siellä todella vielä joku ongelma vai onko sitten vain yksinkertaisesti niin paljon varaa löysätä, että tuodaan auto vaan varmasti maaliin. Se voi olla, että on tullut jotain liikaa jäädyttäjiä, lämpötilat on pikkuhiljaa ruvennut nousemaan. Se on ihan sama mitä Kimilläkin oli, että siellä hävisi yhtäkkiä veden paineet ja se tarkoittaa ihan selkeästi sitä, koska koko veden
jäähdytyssysteemihän on paineistettu näissä moottoreissa ja jos sieltä paineet hävii, niin silloinhan lämmötkin nousee saman tien ja sitä samaa on tässä näin, että periaatteessa tämmöiset moottorit peruslämpönä ajaa vedenlämpöä 120 astetta ja öljylämmöt on siinä 140 asteessa ja siitä ei paljon pysty poikkeamaan. Jos se lähtee siitä vähänkin kipumaan, niin yleensä se tarkoittaa sitä, että